Joo, tämmönen muri saapui. Elektrosavulta ja joitakin E-grippi. 20 V. 1500 mA akulla. Siinä on sisään rakennettu akku. Tämän näköinen laitos. Tästä pystyy näitä watteja sietämään sitten. Sitten siellä on. Siinä näyttää olevan tuo laturi, että saa seinää. USB-piuha. Tuossa näyttää olevan vastus. Tieltä peräpiästä sitten kun pyörittää, tieltä pystyy kolikolla vaikka pyörittämään, niin tiellä lähtee, sitten tiellä on tämä vastus. Tänne tullaan se vastus ja yksi vaihtovastus tullaan mukaan. Tänne voin pyöritellä sen takaisin. Ei ole kyllä iso kokoinen laite. Tämä on kyllä hyvin pikku. Tämä on pienempi vielä kuin se minun modi. Ja tankki on täällä sisällä. Sisällä näkyy ja tästä luukusta niin tuolla on reikä, mistä se täytetään. Katsotaan tuosta elektrosavun sivulta vielä 6290. On tuo hinta ja tehosäätö välillä 8-20 wattia. Imuvastuksen säätö optimaalisen imuvastuksen löytämiseksi. Todellinen kämmenlaite isolla lasitankilla ja ilman säädöllä. Siinä on sitten noita mitä sinä tuli mukana ja vastuspohja ja tähän vehkeeseenhän saapi sitten tuommoisen vastuspohja, johon pystyy sitten itse rakentamaan setupit ja tuommoinen pitää kyllä jossain vaiheessa hommata ja testata että miten toimii. Tämä on vielä vertailun vuosi, tuossa on se minun modi ja tässä on tämä uusi. On se aika pikkunen kaveri kyllä tämä. Ihan asiallinen vehe tämä on. Vielä pitää tähän hommata se vastuspohja, mihin pystyy itse sen setupin tekemään, niin luulen, että se sillä parannoo vielä tuo höyryntuottaja näin. Kyllä tämä ihan hyvin antaa kyllä höyryä nyt. Niin. Mutta elektrosavussa muuten vaikka teillä on lissee laitteesta ja minä aloitan linkkejä tuohon videoon ja näin poispäin. Tai ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.